Onneksi mä oon sentään vasta 32. Normaalisti voi vittu. Instrumentti kaatu. Normaalisti bändi heittää täynnä hormoneja olevan keikka ja sitten kliimaksin huipussa esitellään yhtyö. Me tehdään yleensä kaikki päinvastoin, me esitellään yhtyö nyt heti. Yleensä meidän yhtiöstä eniten kännissä oleva löytyy rumpujen takaa, koska se saa istua. Se on Kalle, pikkutumma kotimainen Nikulainen. Kavereiden kesken Kalle. Sitten meillä on Urho Kekkonen tässä, Mikko. Rintasaari. Riksutets, entinen Kontekatets ja sitä aina vaikka mikä tets. Mikko on tuleva rakennustyöläisen isä. Mikko on 1-vuotiaan Väinöpojan ylpeä isä. Se on hieno. Me ollaan siis vois sanoa, että kun mullakin on 2 tytärtä ja Kallella on paris Kidi ja Handella kanssa, niin ollaan aika lapsellinen bändi. En mä tiedä. Ei kuulu mulle. Ei mulle makseta siitä, että mä etin ne. Sitten meillä on äsken sanoikin tää Kalijajärvi tässä. Silloin oli synttärit perjantaina. Ja niin, 13. päivä perjantaina mies on silti vielä elossa täällä. Ja se on sentään Vaasasta saatana. Niin, Vaasasta saatana. Mä olen Masu, ei sen enempää, mä olen Kellokoskelta, mutta eihän sille enää kohta hullutkaan asu. Ei unohtunut, koska bändin kovin stara esitellään aina viimeisenä. Nimittäin meillä on tänään meidän kaikkien bändijätkien ja yleisön riemuksi täällä maailman kovin basisti Hande. Tuntuu ihan saatanan lämmittävältä täällä, että Hande on täällä, nimittäin kuten osa teistä tietää. Hande päätti lähteä käymään G. Vincentin kanssa paukuilla, mutta Pietari pysäytti se portilla ja sanoi, ei tänään on tainnut tulla vähän otetuksi, niin se tuli sitten takaisin. Ja Kaljastahan tässä nyt ekaksi ruvetaan laulamaan. Tää on tällainen meidän TV:stä tuttu hitti, vaikka ei sitä ikinä telkkarissa ole soitettu, mutta se on silti sieltä tuttu ja se on sellainen. Ellen kohta Kalijajärveä ja saa niin kuolla.